Olen jo kerran toivottanut Jumalan rauhaa kaikille, mutta ei se nyt toisenkaan kertaan pahaa tee, eihän. Okei. Mennään ihan suoraan asiaan. Ja täällä on tällainen ongelmakohta, josta aion puhua, ja sen ratkaisu. Sanotaan Luukkaan 13. luvussa jakeessa 10, että Jeesus oli opettamassa eräässä synagogassa sapattina. Ja katso, siellä oli nainen, jossa oli ollut heikkouden henki 18 vuotta, ja hän oli koukistunut ja täydelleen kykenemätön oikaisemaan itseänsä. Hänet nähdessään Jeesus kutsui hänet luoksensa ja sanoi hänelle, nainen, sinä olet päässyt heikkoudestasi, ja hän pani kätensä hänen päälleen, ja heti hän oikaisi itsensä suoraksi ja ylisti Jumalaa. Tämmöinen sanankohta. Me saatamme myöskin olla ikään kuin jonkun ja monenkinlaisten asioiden koukistamia. Niin että olemme joutuneet ihan ainakin henkiseen kumaraan elämässämme. Ja ne on sellaisia asioita sitten, joita ihminen ei itse pysty muuttamaan. Hän oli täydelleen kykenemätön oikaisemaan itseänsä. Muuten tämä hengellinen elämä muutenkin, niin se on sitä, että se ei ole sitä, mitä ihminen voi tehdä, vaan se on sitä, mitä Jumala tekee. Se tuolla virroilla kuin ruovedellä kerroin, että kun Jumala minua kutsui tulemaan uskoon, niin mulla oli päivän selvää, mä en kykene ole uskovainen. Se oli niin kuin ihan selvä asia. Ja mä sanoinkin Herralle, kiitos hyvästä kutsusta, mutta en pysty olemaan uskovainen. En pysty elämään sinne päinkään, kun mä ymmärsin, että uskovaisten pitäisi elää. Mutta Herra siinä mulle puhui ja sanoi, että ei se ole esteenä tässä, että anna vaan elämässä mulle sellaisena kuin se on, niin minä muutan sen. Tälle naiselle kävi samalla tavalla. Hän oli täysin kykenemätön korjaamaan tätä tilannetta, jonka taakan alla hän matkaa teki. Ja sitten voi sanoa, nämä on nämä hengelliset totuudet sellaisia. On olemassa hengen maailma ja näkyvä maailma. Ja on hengelliset todellisuudet ja näkyvät todellisuudet. Se on sellainen asia, että nykyihminen varsinkin on opetettu siihen, että ei ole mitään muuta kuin sitä, mitä näillä silmillä näkee. Mutta se ei ole totta. On olemassa sellaisiakin koukistavia tekijöitä, jotka ei ole tästä maailmasta ollenkaan lähtöisin. Mutta en lähde nyt niihin sen enempi. Luukkaan evankeliumin 8. luvussa mainitaan semmoisista koukistavista asioista. Kun siellä sanotaan tällä lailla 14. luvussa, kun puhutaan kylvämisestä, että Jumalan sanaa kylvettiin, niin sanotaan orjantappuroihin pudonneista, että ne on niitä, jotka kuulevat, mutta vaeltaessaan tukehtuvat, mielenkiintoisesti sanotaan, tämän elämän huoliin, rikkauteen. Ajatelkaa, kaikkihan me haluttaisiin olla varakkaita, mutta siihen voi tukehtua. Tai eikä sitten tuota sitä kypsää hedelmää. Ja tämä puhuttaa mua, tämä elämän huoliin, niiden alle koukistuminen. Ja ne on sellaisia, että useinkin me näemme ne sellaisessa valossa, vaikkei ne edes olisi todellisesti semmoisia, että me emme pysty muuttamaan tilannetta. Mutta ne voi kyllä joskus olla sellaisia, ettei todellakaan pysty, vaikka näkisi missä valossa. Ja nyt tässä kohtaa astuu jälleen Jeesus peliin.
oli tilanne kuin mahdoton tahansa, kuin kykemätön hyvänsä sinä olet johonkin, mikä sä tiedät, että sun pitäisi pystyä siinä asiassa jotain tekemään. Hän oli ollut koukistunut jo 18 vuotta. On aika varmaa, että hän oli niin kuin eräällä tavalla sopeutunut siihen ja ajatellut, että tämmöistä se nyt on. Mä olin tuossa aikanaan Petäjävedellä saarnaajana ja meillä oli seurakunnassa yksi vanha sisko, jolla oli osteoporoosi paha ja se oli aivan 90 asteen linkussa. Ei se kehdannut tulla kokouksiin, koska ihmiset olisi katsellut ja hän häpesi sitä. Me voidaan tämäkin nainen nyt tässä, eikä hänkään kyennyt oikaiseen itseänsä. Samalla tavalla kuin tämäkin. Mutta ne voi olla niin monenlaisia asioita, jotka panee meidät kumaraan, jos sanotaan näin. Nyt se ratkaisu, ensinkin täytyy sanoa, että Jeesus voi. Sen me ymmärrämme. Mutta miten se voisi sitten käytännössä tapahtua? Kaikki me uskomme, että on sähkö, joka antaa valoa, koska me näemme sen, eikö niin? Mutta emme sitä sähköä näe. Näemme vain valon. Me uskomme sähköön. Siksi lampukki on laitettu tänne, eikö vaan? Mutta vaikka me kuinka uskomme sähköön, ja vaikka kuinka uskomme, että tuo lamppu niin on kykeneväinen antamaan valoa, niin silti se vaatii jotain meidän puoleltamme, että se valo syttyisi. Jossain tuolla nurkassa se ratkaisu on. Katkaisija. Meidän täytyy painaa nappia sitä katkaisijaa, jotta me näemme sen toimivan. Ja nyt haluan vähän puhua siitäkin, että on aina joku asia, joka meidänkin puolella jää niin kuin tehtäväksi, että se Jumalan apu voisi tulla meidän elämäämme. Nyt tässä tapauksessa siellä synagogassa, en tiedä istuiko eturivissä, takarivissä vai missä, joskus kuulee saarnattavan, että hän istui naisten puolella. Se on nykysynagogassa olisi näin. Naiset on erotettu miehistä, mutta se asia tapahtui vasta 700-luvulla juutalaisuudessa ja sekin kristillisyyden vaikutuksesta, koska kirkossa piti miesten ja naisten istua eri puolella. Ja ei ne halunnut juutalaiset olla epähorskaampia kuin kristitytkään. Eli siihen aikaan ei ollut erotusta kummalla puolella oli, mutta joka tapauksessa siellä istuttiin. Ja nyt sanotaan näin, että hänet nähdessään, ensinnäkin jo se on väkevä asia, Herra näkee meidän sen ongelmamme, mikä meillä on. Hän näkee, miksi me olemme joutuneet kumaraan, miksi me olemme jonkun taakan alla niin, että me käymme vähintään sellaisessa henkisessä kumarassa, tai hengellisessä myöskin. Saatamme olla niin epäonnistuneita hengellisessä elämässä, että me ollaan lyötyjä ihan lamaan. Ja me kuljetaan silleen kumara-asennus, ei suinkaan pystypäin Herraa ylistellen ja niin edelleen. Nyt Jeesus osoittaa, missä se katkaisija on, jota ilman tämä muutos ei olisi voinut tapahtua. Ja sanotaan tässä näin, hänet nähdessään, siis Herra kyllä näki, mutta ei sekään vielä riittänyt, että Herra huomioi sen. Vaan sanotaan, Jeesus kutsui hänet luoksensa. Ja se oli sille naiselle ei välttämättä ihan kiva kutsu, sillä hän häpesi sitä kumara-asentoaan. Se oli nolon näköistä. Mutta kun Jeesus nyt kerran kutsui,
niin hän päätti toteuttaa sen kutsun ja meni Jeesuksen luokse. Siis hän todellakin joutui ottamaan askeleita sinne Jeesuksen luokse. Ja kun hän ottaa nämä askeleet, siinä on se katkaisijan painaminen. Se saa hänet siihen tilanteeseen, että Jeesus lausuu hänelle nämä sanat. Olisi hän voinut huudella sinne penkkiriveillekin, että nainen, sä oot päässyt heikkoudestasi, nouse vaan. Mutta Jeesus halusi jotain opettaa tässä. On sekin asia, mikä aina meidän puolellamme. Että me päästään sisälle siihen, että Herra toimii. Eikö niin? Siksi hän kutsui. Ja nainen tulee ja oikaisi itsensä suoraksi ja alkaa ylistää Herraa. Jumalan ihme tapahtui. Jeesus voi ja pystyy, mutta jotain on siis meidänkin puolelta sellaista, mitä meidän pitää tehdä. Ajatellaan esimerkiksi Raamatun kertomusta pitaallisesta Naamanista, syyrialaisesta sotapäälliköstä. Hän saa kuulla, että Israelissa on sellainen Jumala, joka voi päästää hänet hänen pitaallistaan. Ihan palvelustyttö, israelilainen sotavanki, hänelle sen kertoo. Hän uskoo sen ja lähtee matkaan. Ja ajatteli, että no, suuret hengenmiehet tietenkin ovat kuninkaan kartanoissa, siellä ylipapit ja muut on siellä, missä kuningaskin, ja menee sinne Samarian kaupunkiin ja ilmoittaa, että mä oon kuullut, että tämän maan toi Jumala voi päästää minut tästä pitaalista, että olkaa hyvä. Ja Israelin kuningas ihan kauhuissa ja sanoi, että luuleeko tämä mies, että minä olen Jumala, että mun pitäisi päästää se pitaalistaan. Mutta sitten joku palvelijoista sanoi, että ei kuule, että on olemassa profeetta Elisa. Lähetä se mies sinne. Ja jälleenkin ei riittänyt, että hän tuli Israeliin. Edelleen tuon miehen täytyi tehdä jotain. Se katkaisi oli vähän jäykempi. Tai olisiko siinä ollut useampi katkaisija, ennen kuin se menee päälle. Ja hänelle sanotaan, että kuule, sä oot kyllä oikeassa suunnassa, mutta pikkusen väärässä paikassa. Että kyllä täällä Israelissa on, mutta se on tuolla eräässä pienessä mökissä. Siellä asuu tuo Elisa-niminen profeetta. Että mene sinne, se on Jumalan mies. Niin hän sitten menee, ja niin kuin hän itse myöhemmin sanoo, hän ajatteli, että kun sentään naapurimaan toi armeijan ylipäällikkö tulee paikalle, hän oli siis Syyrian aramilaisten ylipäällikkö, niin kyllähän nyt tuollainen joku kurjassa mökissä oleva äijä niin tulee sieltä pihalle häntä vastaan. Ja niin kuin hän sanoi, että hän ajatteli, että se sitten tekee jotain temppuja, että heiluttaa vaikka kättä hänen päällään tai jotain, niin hän sitten pääsee siitä pitaalitaudistaan. Mutta eipä se, Elisa ei tullut ulos edes. Tässä taas kokeiltiin sitä miestä ja lähettää palvelijan sanomaan, että näin sanoo Herra, että profeetta käski sanoa, että mene Jordanille ja sukella seitsemästi sinne Jordan virtaan. Ja taas tämä sotapäällikkö, se alkaa jo hermostua, että mä oon matkustanut ensin tänne Israeliin, sitten mä oon mennyt kuninkaan luokse, mua pomputellaan nytten sitten tänne profeetan luokse, ja nyt se profeetta vielä hyppyyttää mua tuonne Jordanille, missä vesi on kaikkea muuta kuin puhdasta. Ja jos menette katsomaan, niin kyllä se on kuin Aurajoki yhtä savinen. Joo, ei ole kirkas vesi. Että meidän vedet Syyriassa on paljon kirkkaampia. Palvelijat nöyrästi sanoo sitten sille sotapäällikölle, että no ei kai toi, se on vähän niin kuin paluumatkan varrellakin, että
mitä haittaisi, jos sä nyt tekisit niin kuin se profeetta sanoo. Ja sitten kun piti vielä 7 kertaa sukeltaa. Se on muuten sama sana kuin ottaa kaste hebreakielessä. Eli mennä veden alle. Ja sitten se sukeltaa kerran, eikä mitään tapahdu. Ei edes hiukan parane. Tämäkin on Jumalan toimintaa, että se ei yleensä, kun me aletaan jotain rukoillakin, niin me ajatellaan, että vaikka rukoillaan jonkun lähiomaisen puolesta, että se pelastuisi, niin kun me ollaan vähän matkaa rukoiltu, niin me katsotaan, että onko siellä nyt mitään merkkiä siitä, että tämä rukous tehoo. Että jos se olisi edes vähän myötämielisempi jo. Eikö näin? Mutta ei Jumala toimi näin. Ei pihaustakaan tapahtunut. Menee toisen kerran veden alle eikä edelleenkään tapahdu mitään. En tiedä mitä mies mielessään ajatteli, mutta kai se sitten ajatteli, että no kerta kaikkiaan kun on tullut tänne asti, niin vedetään nyt sitten ne 7 kertaa. Ja niinhän sitten 6. kerran jälkeen nousee vedestä ylös yhtä pitaalisena kuin ennenkin. Ei yhtään ollut parantunut mihinkään. Miksei? Koska hän ei vielä ollut tehnyt niin kuin mihin Herra oli hänet kutsunut. No nythän sitten menee veden alle 7. kerran. Nousee ylös. Nyt on katkaisijasta käännetty. Jumalan voima ilmestyy. Ja tuo mies parantuu pitalistaan samassa silmänräpäyksessä. Ja Raamattu sanoi, että hänen ihonsa oli kuin lapsen iho yhtä puhdas. Kiitos Jumalalle. Nykyään harvemmin näkee tällaista, mä oikeastaan odottanut, koska tämän kaltaista, kun sairaita parannetaan, niin alkaisi tapahtua, että annetaan sille sairaalle joku tehtävä. Siis Jumala antaa. Ei näitä ihmiset, me voidaan antaa vaikka mitään, että solmi kengännauhas, niin tuu terveeksi, niin ei varmana tuu. Että se täytyy olla Jumalalta. Mutta me nähdään, että vanhassa liitossa ja Jeesuksen toiminnassa usein oli tällainen, että Jeesus käski tehdä jotakin. Otetaan nyt vaikka sitten se sokea, joka oli syntymästään asti ollut sokea. Ja Jeesus tapaa hänet ja sitten siellä ihmiset kyselee, että kumpi teki syntiä, tämä mieskö vai hänen vanhempansa, että sokeana syntyi. Mikä oli aika tyhmä kysymys, kun ei voi sokeana syntyä semmoinen mies. Sen tähden, että hän oli tehnyt syntymättömänä syntiä. Se oli täysin tyhmä väite. Mutta Jeesus tekee sitten maasta sellaisen tahtaan. Ruotsalainen käännös sanoo taikina, joka on ehkä enemmän totuuden mukainen. Se israelilainen maaperä on sellaista vähän niin kuin savimaista, se esimerkiksi sateen jälkeen tarttuu kenkiin oikein hyvin. Ja sitten hän sylkäsee siihen ja hieroo sitä taikinaa sitten sen sokean silmiin. Siinä oma symbolinsa, se maaperä tarkoitti sitä, että hän on ihmisen poika, ihminen on maasta otettu. Maaksi hän jälleen tulee. Ja se sylki oli sitä, että Jeesus kulkee Golgatalle ja ihmiset sylkee. Jos haluatte jonkun tällaisen teologian tähän, miksi Jeesus teki tahta taikina. Mutta ei se miksikään muuttunut, koska tämäkin oli tällainen useampiosainen katkaisija. Sitten Jeesus sanoi, että menee siiloa lammikolle. Ja pese siellä ne silmäs, niin saat näkös. Siiloa lammikolle oli siitä kohtaa matkaa noin 500 metriä.
Ja sinne piti mennä semmoisia portaita pitkin, ettei se ollut sokealle ihan kaikkein helpoin asia. Mutta kun nyt Jeesus sitten sanoi näin, että mene sinne, niin hän lähti menemään. Ja yhtään yhdelläkään askelmalla ei tullut näkyä lisää, ei tippaakaan, koska se tehtävä oli vielä kesken. Mutta kun hän tulee sinne silloin lammikon reunalle, no ei se edelleenkään se näkö palautunut, koska ei Jeesus niin sanonut, että mene seisomaan siihen vierelle. Mutta hän sanoi, että pese, ja hän pesee silmänsä. Ei siinä vedessä ollut mitään sen ihmeellisempää. Ei kukaan muu sokea parantunut sillä vedellä. Mutta koska Jeesus oli sanonut, tee näin, siinä kohtaa silmät aukeaa. Sokea, syntymästään sokea saa näkönsä. Edelleen mä nyt haluan oikein tehdä tämän selväksi. Raamattu kertoo 10 pitaalisesta, jotka Jeesus tapasi jossain siellä Samaria ja Galilean rajamaastossa. Ja he huutaa siellä kuin hyenat, että Jeesus, Daavidin poika, armahda meitä. Ne oli kuullut, että Jeesus parantaa näitä pitaalisia. Ja niidenhän piti olla vähän niin kuin ulkopuolella leiri, eikä ne saanut Jeesusta edes lähestyä, koska pitaalinen ei saanut lähestyä muita ihmisiä. Sieltä vähän etäisyyden päästä ne huutelee. Sitten ei Jeesus koske heihin, ei hän rukoile heidän puolestaan siinä kohtaa. Hän sanoo, menkää näyttämään itsenne papeille. Papeille, kun mentiin, papin oli tehtävä pitaaliselle, joka oli parantunut pitaalista, niin kirjoittaa terveystodistus. Että hänet on nyt tutkittu ja todettu parantuneeksi. Sitten hän sai palata yhteiskuntaan. No ne menee. Huomatkaa, kaikki 10 on yhä pitaalisia. Joosefilta puuttuu nenä, ja jonka pitaali oli syönyt, ja siellä Juudalla ei ollut enää sormia jäljellä, ja yksi kompuroi jalan tyngällään menemään siellä, ja siellä ne menee näyttämään itseään papeille ja kattelee toisiaan. Me ollaan kaikki yhä pitaalisia, mitäs varten me mennään papille näyttämään itseään. Mutta kun he tekivät, niin kuin Jeesus sanoi, niin Raamattu sanoi, että heidän matkalla ollessaan tapahtui, että he kaikki paranivat. Yhtäkkiä se Joosef toteaa sille, jolla oli se jalan tykä, hei, sulla on jalka teräkin. Ja toinen katsoo, että mutta miten sun nenäs on palannut paikalleen. Ja niin tapahtui paraneminen. Kiitos Jumalalle. He olivat täydelleen kykenemättömiä muuttamaan tätä tilannetta. Se sokea oli täydelleen kykenemätön saamaan näkönsä. Naaman oli täydelleen kykenemätön puhdistumaan pitalistansa. Ja niin edelleen. Näitä Raamatussa useita esimerkkejä. Jeesus voi ja pystyy, jos me ollaan jonkun asian ikään kuin taakan kumarruttamia, että me kuljemme kumarassa joko hengellisesti tai henkisesti tässä elämässämme. Mutta jos me jäädään vaan kököttään poteroamme, Jeesus ei pääse meitä auttamaan. Meidän täytyy päästä sillä lailla kohtaamaan Jeesusta, että me tiedämme, mikä on se askel. Jos joku ei ole vielä uskossa, niin ehkä ihmettelee, että miksi täällä kutsutaan ihmisiä tulemaan esiin, antamaan elämässä Jeesukselle. No se on juuri tätä varten. Herra kutsuu tulemaan. Ja jos ihminen tulee, alkaa tapahtua. Jos hän jää penkkiin istuun, ei tapahdu mitään.
Näin se asia vaan menee. Ilmestyskirjan 22 ja 17 on mielenkiintoinen, mulle rakas Raamatun kohta. Täällä sanotaan, mä luen vaan puolesta välistä, Pyhä Henki puhuu näin ja seurakunta. Joka janoaa tulkoon ja joka tahtoo ottakoon elämän vettä lahjaksi. Raamattu puhuu elämän vedestä. Jeesus puhui syykkärin kaivolla eräälle naiselle muun muassa siitä. Ja se elämän vesi kuvaa sitä, mitä Pyhä Henki voi tehdä meidän elämässä. No, Pyhän Hengen virrat voi tulla meidän elämämme ja tehdä asioita meidän elämässä. Jos ei ole vielä uskossa, niin ihminen voi syntyä uudesti ylhäältä. Koko sisäinen maailma muuttuu täysin. Se on uudesti syntynyt. Ulkokuori pysyy samana, vaikka mullakin on naamataulu jo niin kuin potkurilla oli sajettu muutama kerta yli tuosta. Se ei sileä siitä mihkään, vaikka kuinka monta kertaa tulisi uskoa. Mutta tämä sisäinen maailma voi muuttua, että jos mun täytyisi uudistua, niin Pyhä Henki sen tekee. Jeesus sanoi, henki on se, joka eläväksi tekee. Ja nyt me tarvitsemme tätä Pyhää Henkeä niin moneen asiaan. Moneen asiaan, kuulkaa. Pyhä Henki parantaa, Pyhä Henki uudistaa uskoamme, Pyhä Henki rohkaisee meitä, Pyhä Henki nostaa kumartuneen pystyyn taakkojen alta ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja nyt sanotaan, joka janoaa, ei riitä. Ei riitä. Tulkoon ja ottakoon. Kolme asiaa, mitkä piti tehdä. Janota, tulla ja ottaa. Kiitos Jumalalle. Ja nyt kun ollaan tässä, tämä menee vähän asian sivukin siinä mielessä, että mä olin tänä aamuna raamattutunnilla itse. Heräsin 6:00. Siellä mä näiden järviikkien kotona, näin ruotsiksi Rautalahti, siellä luki Iron Bay seinässä. Se on englanniksi Rautalahti. Joo, niin siellä punkassa olin pitkälläni ja vanhaa miestä herätyttää määrätyt asiat aina öisin ja aamuyöstä varsinkin. Ja hoidin sen asian pois ja menin takaisin sänkyyn. Ja siellä Jumala, voi sanoa, alkoi puhua mulle hyvin voimakkaasti. Hyvin voimakkaasti. Eräästä alueesta, mitä Pyhä Henki haluaa tehdä, jolla on valtavat vaikutukset meidän elämäämme, ja siitä mä haluan lopuksi puhua. Filippiläiskirjeen 2. luku sanoo näin, siitä heti alusta. Siellä sanotaan jakeessa 5, jos 2. luvun jakeessa 5. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Ja yhtäkkiä Jumala alkoi puhua, mitä siitä seuraa, jos meillä on todella Kristuksen mieli. Mitä siitä seuraa? Minkälaisten taakkojen alta, minkälaisesta kumarasta ihminen voi nousta, jos hän saa sisäänsä Kristuksen mielen. Sehän tapahtuu tietenkin Pyhän Hengen kautta. Se Jeesus istuu Isän oikealla puolella, eikä sieltä kyllä hievahda tulemaan tänne vielä. Mutta Pyhän Hengen hän lähettää. Ja nyt Roomalaiskirjeen 8. luku kertoo, mitä se on.
Täällä sanotaan näin, ja 8:6, lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli, joka on siis se Kristuksen mieli, on elämä ja rauha. Ja mä ajattelin, mä oon lukenut tämän satoja kertoja, mutta siinä mä aloin päästä kokemaan sitä, tai ymmärtämään. Kun valtava merkitys on sillä, että meillä on Kristuksen mieli, hengen mieli. Lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Kuule, sen elämän voimasta kumara nousee. Se tuo syvän rauhan. Kuulkaa, mä olin niin valtavassa rauhassa siinä jo pelkästään, kun Jumala puhuu tästä asiasta. Ja hän vieritti mun eteeni asioita, jotka muuttuu radikaalisti, jos meillä on Kristuksen mieli. Kun mä mietin, millainen Kristus on, niin se on, Kristuksen mieli on tietenkin semmoinen, millainen hän on. Eiks niin? Ja se oli suhteessa, Jumala puhui missä suhteessa, mihin asioihin. Ensimmäinen suhteessa Jumalaan, Isään. Mikä Jeesuksen suhde oli Isään? Mimmonen mielenlaatu Jeesuksella oli Isään nähden? Ajatelkaa hetki sitä. Kerta kaikkiaan. Se oli rakkaussuhde. Se oli suuri rakkaussuhde. Isän ja pojan välillä. Se oli palavaa rakkautta. Se oli halua toteuttaa sen isän tahtoa kaikessa. Eiks niin? Oliko Jeesuksella sellainen? Jos sinulla on Kristuksen mieli. Jos sinulla on Kristuksen mieli. Niin se muuttaa sinut niin, että sulla on palava halu tehdä Jumalan tahtoa, rakastaa Jumalaa, asettaa hänet ykköseksi kaikessa elämässäsi. Jos sinulla on Kristuksen mieli. Mutta jos sulla on lihan mieli, niin on oma napa lähinnä ja lämpö tärkeää. Jossain rallatuksessa sanotaan näin. Eiks niin? Onko oikeus? Entäs lähimmäiset, ihmiset ympärillä? Mikä oli Kristuksen mieli? Raamattu sanoo, voidaan lukea oikein, en mä näitä kaikkia lue, eikä näitä niin monta kohtaa tässä nyt ole, mutta älkää pelätkö. Matteus 9 ja 36 sanoo siitä, mikä suhtautuminen Kristuksella oli ympäröiviin ihmisiin. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli. Me saatetaan kulkea ihan miten vaan ohi ihmisten, jos meillä on lihan mieli. Mutta jos meillä on Kristuksen mieli, niin me nähdään ihmiset, heidän hätänsä, heidän tarpeensa, ja koetamme jotain tehdä sen asian hyväksi. Eiks niin? Sillä niin Kristus teki. Se on Kristuksen mieli. Ei tarvitse Sainion patistella enää seurakuntaa evankelioimaan, kun on Kristuksen mieli ja näkee, että noi hukkuu tuossa ympärillä. Joo, patistelemalla muuten ei tapahdu mitään neuvoksi veljelle. En mä väitä, että sä niin teetkään, mutta piiskalla ei seurakuntaa voi johtaa. Sillä ei synny mitään. Vapaaehtoisella antautumisella sen sijaan tapahtuu paljon. Mutta Jumala siis puhui mulle siitä, mä olin jo alkanut itse edellisenä päivänä, alkoi semmoinen rukoustaistelu mulla, että Herra, mä tarvitsen Kristuksen mielen. Ja mä olin tosiaan siinä rukoillut sitä tosi intensiivisesti, kun Jumala alkoi puhua, mitä sitä seuraa. Sitten ajatellaan sitäkin, että
että me kohtaamme kaikkia epäasiallista elämää, me meitä saatetaan tölviä ja loukata ja niin edelleen. Mikä on Kristuksen mieli? Voi että mua jurppii! Seurakunnissa on niin paljon sellaisia, jotka on vetänyt herneen nenää jostain typerästä syystä ja pysyy pois näiden kokoustiloista. Siis mä sanon ihan suoraan, että en ole kuullut kuin typeriä syitä, jos Kristuksen mielestä käsin katsellaan asiaa. Inhimillisestihän me voidaan loukkaantua mistä vaan. Mutta mites Jeesus? Siellä oli paukuteltu nauloja käsiin ja jalkoihin. Ja mikä se Kristuksen mieli oli? Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Jolla olisi seurakunnassa toisen näköistä, jos olisi Kristuksen mieli. Eikö niin? Kuulkaa, en mä väitä olevani joku hurskas ja pyhä kauheasti, mutta oma sen nähnyt joskus, että on parempi tunnustaa tehneensä jonkun synnin, vaikka ei ole tehnytkään, jos siitä rauha tulee. Tai siis pyytää anteeksi sellaistakin, mitä ei ole edes tehnyt. Jos se tekee jonkun tyytyväiseksi. Joo, olen tehnyt näinkin. Ja muuten hyvin tuloksi. Ainakin omalta kohdalta. Entä vastoinkäymiset? Kaikkea voi tapahtua kaikille, sanoo sana. Kukaan ei selviä, ettei tule vastoinkäymisiä. Siellä puhuttiin elatuksen murheista ja kaikista näistä tällaisista. Mikä oli Kristuksen mieli? Eipä murehdita huomisesta päivästä. Se isä, se pukee edon kukat ja ruokkii taivaan linnut. Se oli Kristuksen mieli. Ei se panikoinut siitä, että pankkitilin saldo alkaa näyttää nollaa. Tietenkin meillä on omat osuutemme, että Jumalakin sanoo, että se, joka ei tahdo työtä tehdä, älköön syökökkään. Kyllä se näinkin menee, mutta mä tarkoitan, vastoinkäymisiä voi tulla. Sairautta voi tulla. Kaikenlaisia ikäviä asioita. Mutta Jeesus sanoi, että maailmassa teillä on murhe, mutta minä annan teille rauhani. Siis hänen rauhansa. Hänellä oli aina rauha. Vastoinkäymisessä oli aina rauha, koska hän luotti isään kaikissa asioissa. Entäs sitten taistelussa syntiä vastaan? Mä eilen puhuin tuolla siitä, että voi olla, että meillä on sellaisiakin taisteluja syntiä vastaan, me taistellaan jotain asiaa vastaan, mutta jos Jumala tulisi ja julistaisikin sen asian sallituksi, niin me oltaisiin tosi iloisia. Ei se ole Kristuksen mieli. Kun me Kristuksen mieli on kammoa syntiä kaikella tavalla. Eiks niin? Se niin kuin automaattisesti kerta kaikkiaan on kuin käärmeen näkisi. Niin kauan kun me taistelemme jotain sellaista asiaa vastaan, josta me tosiasiallisesti tykätään, mutta me yritetään pysyä siitä erossa, koska me tiedetään, että no seurakuntalaisena ja Jumalan omana se ei nyt oikein sopeisi, mutta mä nyt taistelen sitä vastaan, niin tiedätkö miten käy? Taistelusta tulee tappio. Sitten vasta, kun sä pääset siihen, mä inhoon tätä asiaa, sä saat voiton, lopullisen voiton. Kristuksen mieli on kammoa pahaa. Herran palveleminen, millainen mieli oli Jeesuksella? Isän palveleminen. Minun ruokani on, että minä teen lähettäjäni tahdon.
Siis se oli, en mä tiedä tykkääkö teistä moni hyvistä ruuista. Niin se oli niin kuin paras paisti kerta kaikkiaan Jeesukselle tehdä isän tahtoa. Voi että. Silloin kun mä olin palavalla paikalla, tässä yksi kerta, oliko se viime kokouksessa sanoin, että nuorempana oli. Mulla oli kutsu Jumalan valtakunnan työhön ja voi että mä kärsin, kun ei Jumala antanutkaan vielä lupaa lähteä. Se oli niin kuin ajokoira, jota pidettiin kettingin päässä, ja jolla oli kyllä vainu jo siellä jossain. Mutta ei antanut Herra lupaa lähteä. Kyllähän mä kaikessa olin mukana niin kuin seurakuntalaisena, mutta mä tiesin, että Jumala on kutsunut minut saarnaajaksi. Sitten melkein siinä kohtaa, missä mun tytär asuu Tampereella, silloin oli Viinikan ympyrä. Muistaaks Rautalahti vielä Viinikan ympyrä? Lähestyin sitä ja ajoin autolla siinä ja Herra sanoi, että no nyt voit lähteä. Se oli niin kuin ajokoira oli temponut sitä kettikiä siinä ja kun pääs lähteä, niin oli niin kuin sepeli olisi roiskunut. Ja lähdin pitämään ensimmäisiä kokouksia tuonne Jyväskylän viereen Vaajakosken baptistiseurakuntaan. Ja halleluja, 6 ihmistä antoi elämänsä Jeesukselle siinä kokouksessa. Jumala sinetöi sen, että kyllä sä oot poika oikealla tiellä. Mutta se Kristuksen mieli on jotain sellaista, että se ei ole yhtään vastenkarvasta, vaan se on minun ruokani on, että minä teen lähettäjäni tahdon. Eikö niin, että oikein tempoa kettingissä, jos ei pääse heti lähteä. Ja sitten kun se kettingi irrotetaan, saatteko te kuvan, kuinka oikein hyvä ajokoira lähtee. Kun hauki rannasta kerta kaikkiaan. Se on Kristuksen mieli. Eikä se kaatunut vastustuksiin, se meni ristille asti. On helppo lähteä, vaikeampi mennä läpi kaikkien vaikeuksien, joita siitä sitten seuraa. Nyt mä luulen, että mä oon puhunut aika lailla pitkään, että käydäänpä rukoukseen tässä. Ja nyt mä vielä palaan siihen. Siinä on se katkaisija. Kristuksen mieli, haluutko sinä sen? Se on sen takana, että joka janoaa, tulkoon, ottakoon. Ja se vastaanotetaan rukouksella. Se saattaa tarkoittaa sitä, että joutuu niin kuin viime tunnilla niihin rukoustaisteluihin, joissa Jaakob paini Jumalan kanssa. Mutta aina se vie. Kuitenkin voittoon. Kristuksen mieli. Voi että mä tarvitten sitä. Voi että mä janoan sitä. Voi että mä oon nyt rukoillut sitä. Se on ratkaisu niin moniin asioihin. Se on ratkaisu mun Jumala-suhteeseen, se on ratkaisu mun lähimmäissuhteisiin, se on ratkaisu syntikysymyksiin, se on ratkaisu Jumalan valtakunnan työhön ja palveluun. Se on ratkaisu siihen, mä kestän, kun mua tölvitään. Se on ratkaisu vastoinkäymisten keskellä. Se on kaikissa näissä ratkaisu olla. Omistaa Kristuksen mieli. Ja se mulle valkeni tänä aamuna, kuin valtavat vaikutteet sillä asialla on.